Joo, kyllä me väistellään jo vaan. Thank you.
välikköstä, että on kahvioita siellä. Mä selvittelen. Mä ajattelin, että aina tietää. Kyllä. Se on Nurmijärven. Se on. Se on vielä.
ollut niin vielä ne harrastukset. Totta, voihan ne olla vaikka... On mahdollista. On. Ehkä ei se jostain täysin korona tai paikkakuntaa tuolla lähtenä houkuta lähtenä. Itse asiassa oli ihan tosi täällä on joka vuosi ollut kansainväliseen Shaking the camera up.